Tissä, tipon alla kuki vittu hiukset täissä. Heitä tiisiä kiinalaisissa häissä. Turkkiin. Vittu mä oon speen läpi, saatana. Mä CT paseessa. Koska joku tekee jotakin tässä pelissä, saatana. Ja mä teen enemmän silti tässä pelissä kuin sinä, saatana. No eten tee. No teehä. Mä otan entry. Otin viime runnissakin entryn. Ei luu meidän bottomi on kuitenkin. Otin entry viime erässä. Kerroin missä vika vittu säästää. Otin siitä selvää. 2 tappoa. Mene sinä persettä vittu paska, saatana. 1v1. Eka. Tuota otetta se 1v1 muuten tämän jälkeen. Vittu, että otetta. Äkkää vittu, please. Ei tätäkin erää. Ei tätäkin erää. Pitää autolla. Ei. Ei me häviä tätä autolla. Eipä. Tää on jo hävitty. Jumalauta. Ei jumalauta. Oikeesti miten? No mitenköhän vittu saatana? Ei jumalauta. Kato mun rankkeja, mä oon vaan kultanut vaan Turpa kiinni. Ei vittu. Mä vaan tein omaani. Mitä vittua? Hyvä Olli, näytän. Olli Tinkattu vika, 10 HP vika. Tulee portal. Tai olisi ne portal tehtyköön. 10 HP, Arttu! Ei ollut, mä Arttu, ossuin. 10 HP! 10 HP! Mä ossuin tämän kuluman läpi. No joo, sä et tehnyt 10 vittu. Teki mieli häviä. Jos ei valehtele yhtä. Omaa tinkkas sitä M4:lla. On se silloin 10 HP suuri. Älä savuta sitä. Oi vittu. Oi vittu, joku jäi. Mä oon paras pelaaja ikinä. Aha. Prinsessa Ei näe mitään, kun on tuo vitun paska tuolta näytöllä. Puskea. Vittu! Vittu kautta kuuntele! Miksi et kuuntele? Näin. Käynyt vittu sinne aalle, saatana, niinku ois jo. No mä en... 7 kotiin. Laitetaanpa feesitti QL. Mä spektaa sun. Ei vittu. Vittu museo ja saitti savuussa. Pääsit ihan ite tuo No enhän vittu, kun siinä on saatana miljoona äijää. 3K elo tuo. Mulle kolme. Okei. Se on oikeesti. Ei joo. On. Se on vaikka mistä. Ei 3K elua ole paljon. 3K ei oo paljon ja tuo on selvästi parempi kuin minä. Niin onkin. No on. On pitkästikin. No se on. Eläpä. Siellä olisi CT. Vittu saatan tuukka se vitun peelle, saatana! Tää vittua! Tää vittua sä siellä mini... Otatko poimii marjoja taas? No niin, vittu kun vähän peitattaa. Ui Arpo oli voitto. Vittu Olli kyllä ihan super. Elä ammu. En vittu uskalla ennen kuin tulee bändit. On vittu jo B-side. Miksi vittu mä yksi täällä 2 afkia? Kaksi on vissiin temppelissä. Mikki vituussa Olli. Ai vittu! Jep. Mitä hättä? Ei vittu. Jumalauta, kun vittu naatittaa tuohon. Tervetuloa 10 kerhaa. Vittu naatittaa. Näis. Tervetuloa 10 kerhaa. Onko? On. No vittu on. Puolet sille vielä. Siellähän se on. Varmaan vittu, kun mulla on 28 spottia clearattavana ja mä kerron teille missä se on, saatana. Koska joku tekee jotakin tässä pelissä, saatana. Ei siltä näytä. Anteeksi. Sulla on 11. Mutta Otin miettikää, siitä se on selvää. tämmönen 2 tappoa. Mene sinä persettä vitun paska, saatana. 1v1. Eka. Tuota otetta se 1v1 muuten tämän jälkeen. Vittu, että otetta.
Saatana. Sosi. Ei se pärjännyt. Ja pari. Olli huijas, kun se tappoi spawnia kahdesti. Olli vissi on ihan hyvää peliä. Pari ateria velekka. Paska, saatana. Naat paska. Ei pari spawni, freeze time. Jep. Sä tappoit mutta oikeesti spawni suoraan. Päntee kuitenkin. Päntee. Sä vielä joskus pärjät. Kuulet sen. Sä täysit paikka. Kaikesta itse! Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa?